No niin, tervetuloa päivän pränkkiin. Tänään me teemme Andylle jekun. Elikkä kun tuossa on Andyn varasto, NS. Hän tulee sieltä kohta hakemaan rullaluistimia. Hän on nyt syömässä, niin yritellään Andylle tästä tämmönen jekku, vai miksi tätä pitäisi sanoa. Eli noin, riittää ja palataan ihan kohta asiaan. Noin, eli kun Andy tulee kohta ovesta, niin se todennäköisesti ei huomaa tuolta, koska Andy ei ole niin pitkä, että se kattelisi tuolla kattoo. Eli katsotaan kohta, mitä tapahtuu. Mä asettelen kameran tähän johonkin piilopaikkaan, että Andy ei näe, että sitä kuvataan, niin ei ole piilokamera. Hehehe. Okei, eli katsotaan Andyn reaktio. Oi vittu! Mistä? No niin, eli mä kävin nopealla katsoa, että Andy on vielä alhaalla ja siellä se syö reippaana. Eli sitten kehittelään tätä, tästä otetaan ovi vähän tolleen. Noin auki. Sitten nämä. Oli hankala. Yhdellä kädellä on hankala. Ei! Ei jumalauta. Ei mitään. Fail.